Moi. Ja tervetuloa takaisin Minecraft-joulukalenterin pariin. Ja tänään onkin nyt lukku 15, kyllä, joo. Ja nyt valitettavasti meillä ei ole naamakameroita, koska olen itse tällä hetkellä 39 asteen kuumessa, niin en oikein viitsi naamaani näyttää. Ja nyt Miffeli muutenkin saa ton rakentamisen sitten tehdä ja selostaa siinä. Mutta me vaan haluttiin, että me kuitenkin saadaan teille nää, ettei tuu niitä välipäiviä sinne, koska se ei olisi kauhean mukavaa. Niin koitetaan nyt saada tästä ees jonkunlainen... Löysitkö jo sen viidennen? Joo, se on 15 on täällä. Ai niin, se on jonkunlainen tota video, vaikka päätä jyskyttää kyllä ihan huolella, ja Miffelikin on vielä vähän kipeä. Oi, kato mikä näköinen noita tossa. Joo, se on aika noidan näköinen. Ollaanko me nähty noita ennen, mitäs vielä? Moi. Joo. Mutta se luukku, mikä siellä on, eli siellä on enkeli. Ja Miffeli tosiaan lupas nyt sitten laittaa enkelin, tai siis tehdä enkelin. Mä teen parha, oho. Niin. Ei laiteta tuolla. Anteeksi, oi vitsi, aivot hajo. Tuosta. Niin, niin tota, katsotaan minkälainen tästä sitten tulee. Todella. Tulee, että mä en edes yritä. Edes tota, tehdä mitään, koska ei oikein nyt aivot pelaa, niin antaa Miffeli hoitaa tää. Jep. Mut katsotaan, eli siis, niin se oli enkeli. Enkeli. Joo. Katsotaan minkälainen se enkeli. Ja tässä oli Miffeli, näytti yhden kerran miten se teki tän enkeli. Niin kaikilla rakkaudella Miffeliä kohtaan se ei ihan ehkä näyttänyt enkeliltä. Mutta se on sellainen Minecraft-enkeli. Joo, mutta saatte sitten lopussa päättää, että kummalta se näyttää. Mä en vielä paljasta, että mikä se toinen on. Niin se siinä, näyttää mutta... vähän toisenlaiselta. Niin, mutta katsotaan mitä siitä on varmasti nauhoitukset päällä kyllä joo. Katsotaan jos nämä pari jaksoa ainakin pystyisi tässä putkeen ilman naamaa tota... nauhoittamaan sitten, että saadaan sinne sunnuntaihin asti, eli kolmanteen adventtiin asti nauhoitettuun, niin eiköhän siihen mennessä sitten luulisi, että olisi jo vähän tervehtynyt. Toivottavasti. Ja, mutta parempi se on nyt olla vähän kipeänä kuin sitten taas jouluna, että pääsee sitten Pohjanmaalle minun vanhemmille viettämään joulua. Noin. Ja siitä on kyllä muutenkin aika pitkä, kun viimeksi on kipeänä ollut näin kovassa kuumeessa. Joo, no, siinähän rupeaa jo tota, mikä se on hieno sana, muodostumaan ääriviivoja. Noin, elikkä siinä on se sädekehä ja siitä vielä, niin onks enkelille pinkkinen nenä? Ei se on nenä. Ei vaan, mikä se on? Se on semmonen huuli. Huulet. Pusuhuulet. Se pusuenkeli. Joo. Mut joo, mitäs mieltä? Se on semmonen yksinkertainen. Joo, se on hieno semmonen, ei vittinyt kauhean pitkään lähteä tekemään, mutta mulla itellä tuli ensimmäisenä mieleen tosta kana. En tiedä miksi, mutta kai se oli kun toi värimaailma ja sitten noi... silmät ja toi nokka siivettä vähän siihen. Niin, ja sitten toi väri tossa, että kun se on, mutta enkelihän on periaatteessa, ne ihminenhän näyttää. Tai siis ei näytä tolta, vaan ihminen siis on ton värinen aika lailla. Mut joo, siinä oli 15 luukku nyt sitten. Toivottavasti tästä tuli myös jonkunlainen video, että saatiin teille pahoittelut vielä, että nämä pari jaksoa tulee olemaan tämmösiä vähän erilaisia, mutta kun me halutaan ne kuitenkin teille tehdä tänne. Niin, niin. Mut se oli luukku 15, huomenna luukku 16. Nähdään sitten mikä siellä on, mutta ei muuta kuin jouluodotusta ja nähdään huomenna uuden luukun parissa. Se on siihen asti. Moi moi! Moikka!